Onkohan mulla OBS tästä jotain? Ei oo vittu. Ei Eikä saata. lähti. Joo, niin mä kuulin jo. Merkillä vai? Joo. Joo. Värittää. Niin pitää. Siis ei vittu. Siis tää on oikeesti tällainen oleminen niinku hyvä peli ja kaikkea ja... Ei jumalauta. Siis tää on ihan suora niinku VH-exploitti oikeesti. Niin, siis niin on. CS oli sentään vaan se, et niinku... Näitä savuja ja niitten läpi, mut tästä näet vittu kaiken läpi. Jep. Paitsi savuja läpi, ei kyllä nää. Ja tää ylhäältä toi niinku näytti ihan hyvää, mut mitä alemmas tulee, niin sitten niinku huomaa kun paskataan. Jep. Heti kun läntää, niin kattoo, että ahaa. Jaha, jep. Ei jumalauta. Tää varmaan näyttää oudolta tästä spektaas. Oho. Oho, mosse. Ei se mitään. Oho. Tää voi kyllä itseasiassa ihan toimia. Joku droppa. Tossa meni ylittä. Näin täältä seinien läpi. Ei vi. Joo. Mieti kun tässä koko ajan vaan törmäilee näihin seiniin, tää varmaan just näyttää, että on botti. Niin, Jepsi tampuukin ja ettelemään susta roverei vittu. Jep. Siis vittu mä en löydä alas täältä vittu huoneesta enää. Ei vittu. Joo, meikä on vissiin loppupelin tää. Vittu mä ihan oikeesti vittu mä en löydä. Eikä kei vittu, eksy nyt saata. Nyt pääsi, jes. Jännä, että näistä ikkunoista niinku pääs. Mie pääsee ainakaan ikkunoista. En minäkään. Siis mitä vittua? Eikä nyt tää kulma se kato vaan, että milloin meikää lähestytään. Toi mossa on ihan läppä kyllä. Niin on toi Tää ihan. on hyvä vaihtoehto. Niin on. Tai toi suppression mainita on. Ei vittu. Siis tää pitää ihan oikeesti niin siis sanattomuksi. Tää on kyllä niin pitää. outo juttu. Mä en niinku... Eikä vois kyllä melkein uploada tän YouTubeen, jos käytetään hauskaa tässä. Siis laita oikeesti vaan vittu. Ei nyt paukku lähelle. Kohta varmaan tulee. Come here. I am the most wanted. Jää siellä juoksen. Top 50 player. Joo, mä tuun. Pääseeks täältä? Pääsee. Joo, tossa on sit avonaisia ovia tossa. Okei. Et ne näkee sit. Ei kun sitä eri huone. Move Oha, Mä ne en tiedä, tekee jos se kun... niinku rakennuksen sisällä, mistä siellä oli tässäkin. Ei. Tää pääsee sisään täältä. Ei jumala. Hei! Take it. Sekin ampuu se- ikkunoit muuten, hei. Aiku ai niin. Tää pysyy matalaa. Siis matalaa kun pysyy. Jos se tulee täältä ovesta. Vittu kun ampuu, mä en tiedä mihin mä juoksen. Vittu mä en tiedä yhtään mistä mä sammutaan vittu, mä ammuttiin täällä on joku tässä. Vittu tää on niitä ikkunoita. Ei vittu, joo ei. Se on kyllä vähän huono vittu. Niin joo. No Liikaa tää kukakki on. Tää on hävi. hankala voittaa. Niin joo, tää on varmaan aika hankala, jos on tää mapin alapuolella. No niin, joo vittu, ei muuta kuin itää Pitää vaan jää kämppimään tänne spawnille ja muistella, että mistä se on seinä. Tässä on nykyään sitten 6 kukakkimappia. Sä et tiedä. Niin, se ei oo samanlainen kuin tää. Joo, en mä vittu. Ei saatana. No nyt se ottaa ton vitun. No niin vittu. Mihinhän mä oon menossa? Ei vittu. Se endgame tää on paremmin toimiva. Jep, tässä pitäis vaan selviytyttää alkuun. Niin pitää. Otetaan kuvaus pois ja tallennetaan täällä, otetaan uusi.